vaan. Menkö? Menepäs tuolle. Tää nyt henkeä. Mene sinä. No. Tää ei olekaan helppo homma. Pantiin suuntaan rumiita miestä täällä. Se on kyllä. Amanda käännä toisinpäin, niin tulee. Otapas koitetaan Amandalta tämä. Kääntikääpäs kyllä kaksi toisinpäin ja Amanda kannattaa. Niin. Olisiko tässä silleen? Ei mä hakkaa kun kuolla tänään. Ups. No niin, Amanda. No? No niin. On kaikille nyt varmasti salamat kohdille. Mikä sen sitä leikkaa? Tämä on vaan kamerata varten. Showmanship. No niin, sitten tarvitaan. No niin. Onko lautasia missä? Onko vaan siinä kahvikupin alla? Koppasta. Oliko sinun? Tuosta jo. Se nappas. Terhi Samppo olisi ollut teemies. Ei huomioitu ollenkaan. Eikö kyllä oli kaikki hyvin. Mä saan luvan ottaa pommakin. Pitää aina yksi lapsi olla. On kyllä kaksi. Kolme. Pommakki olisiko pitänyt tehdä sulle erillinen pieni pöytä? Mä vähän ootin sitä. No niin, hipit seuraava. Joo niin. Next one. No? Aina ei voi voittaa. On vaikea päästä apuun, jos... No niin, siihen vaan. No, video. Video. Terhin piti ottaa tässä videolla kirjoissa. Sokeri. Niin, se olisi nähäminen, se nyt sitten onnistuu. Kuusa tuntuu tätä. Ai voi vaihoin, kuiva vaiva. Voihan sinne ottaa se lirahtaa sitten kohta heti. Minua kyllä väsyttää. Pitäisikö laittaa vielä tuo puku ja ottaa sitten niitä kuvia? Joo. Kahvia on sitten tässä. Se on tuo vielä varakas. What the hell? Half cake. Kahvi, sulla on kyllä. No. Hyvä, kun joku syö kakkua kunnolla.